Tällä kertaa meillä on poikkeuksellisesti haastattelussa vastustajan päävalmentaja, mutta syy siihen on aika selvä. Tervetuloa takaisin Ouluun, Kari Jalonen. Kiitos paljon. Kun Bern ja Kärpät arvottiin samaan CHL-lohkoon, mitä ajatuksia sinulle syntyi ensimmäisenä? Ihan mahtava fiilis, tavallaan mulla ja meillä kävi vähän onni, että mä sain kaksi semmoista kaupunkia, missä mä oon itse pelannut. Ensinnäkin kotikaupunki Oulu ja sitten vielä tuo naapurimaassa toi Sellefteå, ihan hienot fiilikset. Ja mukava olla täällä kyllä, että se herättää aina hyviä tunteita. Mitkä asiat muistat erityisesti tästä seurasta? No kyllähän se on, että Kärpäthän on kasvattanut. Tämä on mun junioriseura, missä mä oon niinku kiekko-oppini saanut ja musta on pidetty hyvää huolta täällä. Mutta tietenkin kun tähän halliin tulee ja katsoo noita viirejä tuolla, niin mä oon kuitenkin noiden viireissä ollut neljässä mukana tuomassa noita mestaruuksia, niin kyllähän siellä on mahtavia tunteita ja fiiliksiä ja kaikkea hienoja asioita. Tämä on rakas paikka mulle. Eilen pelasitte Ruotsissa Skellefteåta vastaan. Isännät olivat tällä kertaa vähän vahvempia, mutta vasta jatkoajan jälkeen. Millainen peli se oli? No, jos ajatellaan aikaa, että ollaan elokuun lopussa ja pelataan ton tasosta lätkää, niin kyllä kuvastaa sitä, että mihin Champions League on muuttunut. Että kyllä Champions League nykypäivänä on, että täällä ei ole helppoja pelejä eikä kukaan saa voittoja helpolla. Että kyllä meillä oli erittäin kova jääkiekkoilta ja kyllä meidän pojat esitti, kyllä meillä oli paljon hyviä asioita. Pystytään tietenkin muutamia asioita huomiseen peliin varmasti parantamaakin. Varmasti myös huomenna on kova peli edessä. Mitä odotuksia sinulla on? No kyllä me ollaan scouting-työmme tehty ja tiedetään kyllä Kärppien vahvuudet. Ja kyllähän siellä vähän iskunpaikkojakin löytyy. Mutta uskoisin, että varmasti kuulin niin, että tuossa Grenoble-pelissä täällä oli ollut yli 4000 ihmistä. Ja toivottavasti huomennakin saadaan yleisö mukaan ja sillä tavalla saadaan hieno kiekkoilta rakennettua. Mutta odotan kyllä kovaa kiekkoilta.